niin heinäkuun puoliväli ja kello on vähän yli 8 täällä Järvenpään Teboilissa. Lähden polkemaan kohti Lappeenrantaa ja tarkoitus olisi kokeilla tätä 400 kilometrin brevettiä. En ole vielä 400 ajanut, että viime kesänä 300 ja sitten noita pari kertaa 200 lenkkiä. Sää on nyt kohdallaan lämmintä, tosi lämmin päivä tulossa, mutta on hyvin juomaa mukana. Ja no niin, lähdettäisiin polkemaan ja katsotaan miten menee. Vauhti on reilu 30, vaikka on loiva ylämäki. Tuuli on sopiva. Ehkä auttaa hieman polkemista. Kauniita maisemia täällä tien varrella. Aurinkorasvan levitys tässä Monnin kylässä. Tunti ajettu ja tästä suunta Porvooseen. 3 litraa suunnilleen juomista. Ja juo paljon ja on välillä semmosia alueita, että ei saa täydennystä. Niin. Tällaisella pyörällä ajelen. Siinä on tommonen laukku tossa. Tuolta Mäntsälästä tuleva tie. Tosi hyvä ja myöskin ihan hyvä pientare missä ajaa. Tässä on tosiaan vähän tätä ohjaamonäkymää. Tässä on nyt Porvoo. Aikaisemmin mennyt tuota siltaa pitkin, mutta siinä ei periaatteessa saa ajaa pyörällä. Tää on tällainen kevyen liikenteen silta täällä. Vähän kauempana tää. Onko tää nyt Porvoon joki yli? Täällä on kyllä komeat maisemat. Ensimmäinen 100 kilometriä alkaa olla täynnä. Täällä Elimäen suorilla. Tää on tasasta ja suoraa tietä, varmaan nytkin useampi kilometri. Useampi kilometri, tosta vähän näkyy taakse. En uskalla kovasti tän kameran kanssa heilua. Kello on 12:30. Että kaupunkien ohitukseen ja noihin kontrollipisteillä käyntiin on mennyt aikaa ja en oo pitänyt kiirettä. Lämpö ei tunnu, kun tässä on tää tuulen vire, eikä ole vielä varmaan kuumi hetki päivästä. Kouvola on enää jotain 15 kilometriä. Kyllä rupeaa tarkenee. Pakko ottaa kengät pois ja tuulettaa jalkaa ja sellainen löyly. Paistaa tuolta takaa ja tässä on tällaisia pitkiä suoria. Kun vaan muistaa juoda. Sinne pitäisi mennä. Serkkoilla on nyt ihan ruokaa tuolla Kouvolassa. Mukava mennä vähän tauolle. No joo, nyt on tankattu hyvät ruuat ja matka jatkuu täältä Kouvolasta Lappeenrantaan. On juuri kyltti, että 80 kilometriä. Taitaa aurinko mennä myös pilveen, mikä olisi tosi hieno juttu. Nyt muutama tunti polkua, niin vaan paljon lähempänä Lappeenrantaa. Mukava on polkea. No niin, sain puolet kilometreistä täyteen. 200 tuossa Luumäellä, niin käännyin jo pois. Nyt tästä eilen kohti Uttia, siellä on 24 tuntia auki oleva, oliko se nyt ABC, niin kiva ajaa, kun on aurinko, no joo, pilvessä, mutta ei enää muutenkaan ole niin kuuma, kun kello tulee kohta 7. Ajelen ihan rauhallisesti ja nautin pyöräilystä tässä. Utissa olen nyt ja täällä on tää lentokenttä, mikä täällä on. Tuollaisia on tullut laskuvarjoja tulossa alas. Komeasti ne siellä tulee 5 oli ainakin. Joo, tosiaan tässä Utissa ja Kouvolaa kohti, niin kyllä mukava. Tässä on tosi hyvä pyörätie Kouvolaan asti, niin mukava ajaa tällaista, kun ei tarvitse ajaa tuossa tien vieressä. Kello on 7:10. Rupeaa pikkuhiljaa ilta tulemaan. Aurinko on vielä siellä. No niin, tässä korjan ABC:llä huoltokierros ja nyt on suuntana Porvoon ja laitoin päälle, kun tulee kylmä lisääntyy niin, tai tulee viileämpi yöksi, niin tämmösen tosi hieno minun mielestä Randoneus Finland, tämmösen pitkän matkan pyöräilijöiden ajoasun. Ja sitten tällainen keltainen näiden sääntöjen edellyttämä huomioliivi, heijastimet ja pelit. Ei sen tarvitse tällainen olla, mutta tämä nyt hoitaa sitä virkaa, niin
pikkusen hämärtyy tässä vielä tämä yö, niin nyt on tää sitten käytössä ja kohta tarvitaan ehkä lamppuakin. Mutta nyt siis Porvooseen suunta. 260 ajettu, eli 140 puuttuu. Puoli yö tasan täällä Kouvola ja Porvoon suunnilleen puolivälissä. Elimäki oli joku aika sitten ja Lapijärvi tulee tossa niin seuraavaksi. Jännä miten siellä se on. Aurinko laskee länteen ja sitten se nousee tuolta idästä. Vähän on enää liikennettä, ei ole paljon. Muutama auto silloin tällä. Mukavaa oikeastaan hetkeksi alkoi. Ei ole kylmäkään, ei tarvitse ilmeisesti irtolahkeita laittaa ollenkaan. Hetki tässä ja sitten lähdetään kohti taas Porvoota. Melko varmaan nukahtasi, jos antaisin luvan nukahtaa. Mutta ei tässä nyt kannata käydä nukkumaan, eikä ole pakko. Kohta jatketaan, mutta kiva hetken istua tässä. Kello on 3 ja tulen Porvooseen taas. Kilometrejä on 340 reilut. Mutta nyt minä ajattelin mennä Mäkkärille ja ottaa vähän kahvia. Hiljasta on Porvoossa. Joitakin autoja vielä ajelee. Joo, siellä aurinko nousee. Kello on kohta 4:30. Nyt ajan sitten Nikkilään ja Hyrylään ja sieltä Järvenpäähän ja sitten pitäisi olla kilometrit kasassa. Jännä luonnonilmiö tuossa se aurinko heijastaa jostakin. Joo, matka jatkuu vielä jonkun aikaa. Joo, nyt siis 4:30 ja ei hirveästi väsytä ihan niinku sitä kehoa valmistautuisi uuteen päivään, vaikka ei olekaan nukkunut yhtään, mutta mikä on ollut tässä suuri vaiva on jonkun verran tuo alaselkä kipeä, mutta ennen kaikkea ahteri hellänä. Tää on näitä pyöräilyiloja. Kahdesti ottanut kipulääkettä. Nyt otin tuossa Porvoossa tabletin ja se aina auttaa jonkun aikaa. Niin katsotaan, josko näillä pääsis sitten perille. Siellä vielä uuteen aamuun. No niin. Joo, aina tässä yöpyöräilyssä hieno hetki, kun uusi päivä alkaa valeta. Yleensä ei ole aika hiljasta. Tuossa Porvossa oli vielä lauantailla juhlioita jonkun verran. Mutta kaikki rupeaa rauhoittua. Mutta minä käännyn nyt tuosta. Tää on se niin sanottu öljytie. Joo, se on aina hieno, kun aamu valkenee ja huomaa, että jaksaakin polkea. Ja sitten vappu häämöttää, niin mukava ajella. Se on muuten sama monessa muussakin asiassa kuin pyöräilyssä. Loppu näkyy ja niin matkan vaivat unohtuu. On kyllä kiva tää pyöräily. Linnut laulaa muuten, kun sanoin äsken, että on hiljasta, niin linnut on laulaneet jo tosis 4:30, niin varmaan pari tuntia. Tuolla jossain aika kovakin konsertti oli linnuilla. Nikkilässä ajan. Tässä ajatuksissani ajelin ja yhtäkkiä tuolla pellolta kuului pari voimakasta rääkäsyä. Niin ihan säikähin ja sitten katoin, niin kurkia oli siellä useampikin. Eikö ruokailemassa tuolla pellossa, mutta
säpsähin ihan. Keravalla ollaan hakemaan Hyryllään toisiksi viimeistä kontrollileimaa. Tai tosin, että minkä nyt otan, käynkö huoltoasemalla vai pankkiautomaatilla. No niin siinä kävi, että kun öljytiellä tosi iso nousu, niin kävin siellä nousun jälkeen sitten tuossa 10 minuuttia sitten taaksepäin, niin bussipysäkille meni ja panin silmät kiinni ja olin siinä semmoisen vajaa 10 minuuttia silmät kiinni. Ylepä teki terää, että se alkaa jonkun verran väsyttää. Mutta loppuun päästään. Sanotaan järjestelmä ja viimeinen kontrollipiste tuolla City Marketin pankkiautomaatissa. Ajattelin käydä. Joo, kello on 6:30 ja 22 tuntia 21 minuuttia on käytetty tähän lystiin. 27 saisi käyttää kaiken kaikkiaan. No niin, nyt on viimeinen kontrollikortti tulostettu ja suuntaan kohti kotia pesulle ja sitten vähän keittää kahvia ja sitten jossain vaiheessa lepoa. Ehkä vähän ylipirteä olo, mutta mikähän se uni siitä tulee jossain vaiheessa joksikin aikaa. Ja tosiaan jos kiinnostaa nämä tällaiset vähän pidemmät pyöräilyt ja haluat niistä tällaisen virallisen suorituksen, niin näitä on 200, 300, 400 ja 600 ja sitten pitempiä. Ja sääntöjä ja ohjeita löytyy sieltä sivulta randomneurus.fi. Matalalla kynnyksellä pääsee mukaan, jos kiinnostaa. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon.